Siinä on sähkölinja. Tämä on se niin sanottu järvilinja. Halkassa on Suomen aika hyvin. Tämä osuus tulee tuolta, tuliko se Vaalasta Joroisiin tämä pätkä, mikä on nyt rakenteena. Taittaa, lähteekö se Rovaniemeltä ihan alkaen. Siitä menee tuulivoiman sähköä etelän sähkön käyttäjille. Mikko Alatalo laulokin, että meillä on voimala vieressä, mutta sähkö tulee etelän kautta. Tässä on tämä pienempi linja on sitä varten, että se palloo takaisin sitten tuonne pohjoiseen se sähkö, kun se tuosta viiää ensin. Sitä voi vaan kuvitella, että kun 100 kilometriä pitkä linja on ja siitä on 100 metriä leveästi hakattu mehtä, että paljonko se nyt sitten on kokonaisuudessaan se metsäkato tämän sähkölinjan. Eikä siinä kaikki vielä, nyt on suunnitteilla harjulinja, joka tulee Pyhäjärveltä Kouvolaan. Yli 400 kilometriä pitkä linja. Siitäkin oli lehdessä juttua, että pelkästään Savon alueella 1300 hehtaaria joutuu hakkaamaan mehtää aukkeeksi sen linjan alta. Ja tämä on kaikki sitten vain siitä syystä, että kun tuulivoima on keskittynyt tuonne Länsi-Suomeen, niin se harjulinjaa pitkin siirretään se sähkö sitten tuonne Etelä-Suomeen ja Itä-Suomeen. Semmosia. Iso on linja. Kyllä, semmoista.